Hän on ammatiltaan sotilas, hän aina taistelee. Hän on onnellinen työssään kai. Hän tuhoaa ja tappaa, silti aina hymyilee. Hän ei tunne rauhaa, rakkautta vain. Hän on uljas mies ja monet taidot meille näyttänyt. Hän ohjuksin ja keihäin taistelee. Vaikka 16 vuotta on hän juuri täyttänyt, silti 1000 vuottaan palvelee. Hän Kiinan vuoksi taistelee ja Ranskan Vietnamin. Hän USAta puolustaa. Hän sodan vuoksi itsensä ja kaiken tuhoaa. Hän luulee siten sodat katoaa. Hän on katolinen, ateisti, juutalainenkin ja protestantti, hindu myös. Hän tietää, ettei tappaa saa, mut tappaa kuitenkin, vuoksi sinun minun ystäväi. Ilman häntä Hitler ei koskaan olis saanut voittojaan, ilman häntä Caesar yksin jäänyt ois. Ilman hänen loistaan oisko täällä sotaa laisinkaan, vai oisko kaikki kauhu mennyt pois? Hän on sotilas, ei enempää te häntä moittikaa, vaan ei käskyjänsä kaukaa enää saa. Hän saa ne sinulta ja minulta, oi veljet huomatkaa. Näin ei saada sotaa koskaan.